Ja mörsävän teille kaikille Suon Pohnex ensimmäisen videon parissa. Ja joo, tosiaan mä oon tämmönen uusi suomalainen tubettaja nimeltä Pohnex. Ja tässä videossa me pusketaan Gale 20 rank. Ja te varmaan mietitte, miksi 20 rank, miksei vaikka 25 tai 30, niin mä selitän teille. Koska mä oon koittanut täältä puskea tätä Coltia 30 rank, kun oli se ihmeen lihapulla, mutta se oli kyllä niin vaikeeta. Niin sit mä koitin puskea tätä Läärien Lorvia, mutta sekin oli niin vaikeeta. Niin nyt mä oon päätynyt, että mä pusken tän Galein 20 rank, koska se on aika helppoa. Ja Joo, mä oon tämmönen suomalainen tubettaja. Mennäänkö matsiin vai Venaa? Katsotaan vielä. Ostetaan videon kunniaksi tää hieno skini Galeille, koska miksi ei. Mennään nyt tälle meidän hienolla skinillä hakemaan meille voitto yksin peliselkkauksesta. Koska se on varmaan helpointa hakea sieltä. Mä pahoittelen myös, jos tästä tulee vähän lyhyt tästä kanavan aloitusvideosta, koska mä en oo ikinä tehnyt näitä videoita, niin mä vasta harjoittelen, mä lupaan, että siitä myöhemmin alkaa tulla hyviä videoita. Ja samalla kun jos te haluatte tilata mun kanavan, niin mä olisin todella kiitollinen siitä. Mut samalla kun jos te tilaatte kontenttia. Ja laittakaa muuten kommentteihin, jos te pelaatte Bravelia. Ja laittakaa myös kommentteihin, paljon teillä on pokaaleita. Hei Vena, mä löin top 4. Tää ehkä riittää, ei tää riitä. Kuole. Mut tosiaan. Tää on nyt tämmönen video. Sinä menet sinne Stormiin. Voi vitsi. Mut hei, ei se haittaa. Me saatiin kuitenkin 5 pokaalia. Eli me tarvitaan vain 4. Mennään uuteen matsiin. Laittakaa muuten kommentteihin myös, että haluatteko te lisää videoita. Mä tekisin sen todella mielelläni. Mutta mä tekisin videoita tosi mielelläni. Mene pois. Mene pois. Miksi tää Bibi jahtaa mua? Voi! Kummelin. Katsotaan. Superharvinainen. Mitä kaupas on? Uusi spray. Mut koitetaan nyt saada tää Gale 20 rank, koska se on tän videon idea. Mä voin katsoa nyt muita juttuja sit myöhemmin. Ja mun nimi on tosiaan Pohnex, jos kaikille ei tullut selväksi. Kaikille varmaan tuli selväksi. Ja mä oon tämmönen suomalainen uusi tubettaja myös, jos mä puhuin vähän liian nopeasti. Ja pahoittelut myös, jos mä puhun liian nopeasti. Mä koitan puhua silleen, että mä en puhu niin nopeasti, mutta mä ehkä puhun liian nopeasti. Tai sit mä puhun liian paljon. Menee sinä pois. Kiitos kuvasta. Joo. Oi. Sä oot niin tossa. Missä se usui, mitä sä siinä teet? Yes. Kieli. Oi kaakeli. Missäs se on tuolla. Sori myös, jos tää on vähän tylsä, koska mä en oo tosiaan tehnyt näitä yhtäkään. Niin tää on silleen myös harjoitteluvideo. Ja mä tajun, jos tätä ei jaksa hirmu moni kattoo. Mitä se on siinä? Voi kaakeli taas. Hei Vena, me saatiin 5 pokaalia. Nyt me tarvitaan vielä se.
niin nyt mä oon nostanut skinin ja upgradeannut, niin nyt meidän on pakko saada vähän pokaaleja. 9 muuten riittää. Joo, 9 riittää. Ui, toi on miten toi voi olla legendaarinen, kun seasoni vasta alkoi? Ja mä pelaan siis seasoni, mä en edes tiedä mikä tää Bravely Seasonin nimi on. Mikä teidän mieli? Sanotaanko se Bravely vai Brawl Stars? Mä ite käytän Bravely, koska en mä tiedä, mutta mä en kirjoita Bravely, mä kirjoitan kyllä Brawl Stars. Mikä on teidän lempitubettaja muuten? Minun lempitubettaja on ehkä Sandori tai Jyksedi. Tai kyllä te tiedätte kaikki ne Pro Minecraft-tubettajat ja ne tubettajat. Miten mä osuin tuon shotin. Ui, kummeli. Se miinustettiin 1 pokaali. Ei se haittaa eteenpäin. Mennään nyt, ketä täällä on? En mä nyt niin botti ota, että mä en saa 20 ränkistä. Jos mä sain kerran 29. Ootteko te muuten Suomen Brawl Stars jollain pelaajalla top-listalla? Mä haluaisin itse olla, mutta mä en oo. Se on vähän harmillista. Jes, täällä on fightti heti. Mä voin tappaa nämä molemmat. Jes. Nyt menee hyvin. Nyt sun pitää vaan tappaa se surke. Miks tääkin? Mä en puskakämpi, mä en oo niinnössä. Se on ehkä jo top 20 rank. Se on ehkä jo 20 rank. Okei, toivotaan, että on. Mä en oo ihan 100 varma, jos se on. Ui juma, nyt meni se tuli. Ei se haittaa. Mä kuvaan siis autossa, koska miksi ei. GG 20 rank. GG. Mut joo, tää video oli aika tässä. Tää oli ehkä vähän tylsä, ehkä vähän liian lyhyt. Mä en tiedä itse, mutta tosiaan mä oon tämmönen suomalainen tubettaja. Mä en oo ikinä tehnyt näitä videoita. Tää oli mun eka video. Joo. Tilatkaa kanava, jos teidän mieli on semmonen. Se menee vain 1 sekunti. Se on täysin ilmaista. Mut joo. Metsi oli Pohneks. Nähdään ensi videossa. Se ois moikka!